täällä vähän se kevätsattehet rupes kiusaamaan. Tässä on mun keväällä kyntämää, niin meinaa olla niin pehmiä, että ei tuolla 6-metrisellä S-pikkiä kehellä mitään asiaa. Niin mä nämä, mikä näkee, että on vähän tummana, niin käyn tällä mun Ronoksella vähän se pörhimässä näitä pintoja, niin jos se kuivahtaisi sitten vähän nopeampaa. Ja tuossa nyt näkeekin aika hyvin, että minkälainen ero siinä on, että tässä oli ihan vesi vielä muutama päivä sitten, että kyllä se nyt varmaan olisi itse tähänkin kuivannut, jos vielä olisi puoli viikkoa viikon laittanut, mutta pitää sitä joskus päästä kylvöhommiinkin, että ei mene ihan leikkimiseksi koko touhu. Ja joo, mä en tosiaankaan koko peltua edes ainoastaan tää märien kohaa. Läheltä mustaa haituvaa tulee, että kummasti se laittaa tämäkin vastaan. Pikku 3 metriä edes. Joo, nyt tullu hirviästi kuveltua videota. On ollut niin paljon tässä kaikkia kaikenlaista ja muuta hommaa, missä ei oo oikein pysty kuvaamaan, että on tarvinnut kaikki käät ja jalat, mitä on löytynyt. Kylläpäs täällä on tuo salaojaa hommat kunnossa, mutta mä en tiedä, että onko se vaan se saje hakannut tämän pellon pinnaa tommoseksi, että siitä ei vesi mene, vaikka se näyttääkin aika karhialta, mutta kyllä sen näkee, että varmasti jos pullosta kaatas vettä, niin lätäköksi jäisi. Oi, oi. Joo, tuli laitettua uusi keulamerkkikin, rupes vaivaahan niin kuin siinä oli reikä ratiisa. Ja mitäs muuta? Niin, mä pissapojat saa laitoin kuntoon. Sekään jo, mä en muista ikää, että se olisi tässä toiminut. Siihen kävi ihan semmonen muutama euroa universaalipumppu muuta kuin kiskasi vanhaa säiliöstä irti ja uuden lätkäs samahan reikää paikalle. Että sen verran piti muuttaa, että niitä apikoliittimiä, niin laittaa siihen semmoset 90 kulumat, että sai johot meneen kiinni, mutta muuten oikein hyvä. Ei nyt vitti ruveta näyttää, täällä on sitten mennetään niin rapaavelliksi, mutta no, kyllä sen tuosta näkee, että sieltä on jotain tullut joskus. Oli huvittavaa, mä vaihoin sen pumpun tuohon ja tuolla on tuo pissapojan nappi, niin ekan kerran paino hyvin toimi, toisen kerran paino hyvin toimi, kolmella kerralla ei enää puhunut mitään. Ja siinä sitten ruvetaan mittailemaan, että missä se vika on. Se meni tuo kytkiin. Mä se otin irti ja purin sen, niin se oli multaa täynnä. Puksas hyväksi, niin nyt se toimii kuin uusi. Mutta jännä, että se justiinsa se pari kertaa vielä toimi ennen lopullista eksodusta. Siinä on naapurilla nämä samat hommat kuin mullakin. Tää on se. No joo, ei sekään näy kylvävän tuonne tai äestävän tuonne ihan päätyhyn asti. Kyllä tässä riittää. Rympiä kun tämä on tämmöstä kostia, niin ei kehtaa ajaa muuta kuin tällä Nopian puolen kakkosella. Mä yleensä ajaa, jos on tuommoista kuivaa, niin tuolla Nopialla kolmosella se menee ihan tyhjää vaan, mutta ei sitä nyt vihti liikaa rasittaa vanhaa.
sitten kauheat reviittelit. Kyllä he nytkin puolikin luahtaa. Mutta en mä tiedä, kyllä täällä Lapiorun lääkeelläkin, niin tulee aika nätti tästä lopputuloksesta, että en tiedä, onko tuolla S-pikkiäkehellä, että se tuntuu, että se kiivettää aika jauhoksi, niin olisi jännä nähdä, että justiin tämmönen sama pelto, niin puolet siitä äästäs Lapiorullalla ja puolet tuolla S-pikillä. Niin. Että minkälainen, miten se sitten näkyisi siinä kasvustossa? Vai näkyykö ollenkaan, että en nyt tiedä. Kyllä tämäkin taitaa aika lailla yhtä syvälle muokata. Meillä niin se joku 4 senttiä se S-piikki jäisi meillä sääjettynä. Tänne vallottahan uutta reviiriä. Voisi vetästä tästä päisteestä ensimmäisenä, niin ei sitten loksu hampahat yhteen niin kovaa, kun ajaa tuonne pölttivakoon kaasupohjassa. Tuossa tulikin nuo kylvettyä jo pari päivää sitten. Siinä oli ihan kuivaa. Peilin kääntyi. Oi, joo, tuli tuossa Opelihinkin nuo jarrupalat ja jarrulevyt vaihdettua. Ai. Eipäs siinä. Mä oon ollut monta kertaa auttamassa, kun on noita levyjarruja vaiheltu ja näin, mutta mä en ollut ikään ennen itse sitä tehnyt alusta loppuun. Niin kyllähän siinä ensimmäisen mä purin väärin ja seuraavan mä kasasin väärin. Kyllä siitä hyvää tuli. Siinä oli ne. Onko se kaliberi, kun sitä sanotaan, sitä koko satulaa vai mikä tämä on, niin siinä oli varmaan ne liukutapit ollut, että se ei ollut liukunut niissä yhtään. Se oli vaan se sisäpuolen jarrupala kulunut aivan paperi ohueksi ja siitä lähti pittakin irti, kun se sai otettua pois sieltä. Sieltä. Paikoiltahan. Ja ulkopuoleen jarrupalaa, niin se oli melkein kuin uusi. Tai no ei nyt uusi, mutta sillä, että siitä oli vielä selvästi yli puolet jäljellä. Lapiorulla on siitä hyvä, että sillä ei ole miten lystää. Sama mistä menee ja minne tulee, niin ikää ei mene väärin. Oi. Mutta joo, mitäs mä siinä. Mulla oli oikee semmoista oikeaa rasvaa sinne tappeihin, eikä mitään kuparitahanaa monesti on. Tai ainakin semmosen mä oon kuullut, että kuparitahanalla hetken toimii oikein mainiosti ja sitten on kahta huonompi kuin aloittaisa. Naapuri kahtoo, että miten se oikein ajaa siellä pellolla, että onko se lopullisesti se on. Mutta eipä siellä vaikka tuolla on hirviä helle pihalla, niin no mulla nyt on tuo puhalin pois päältä, ettei kamera saa tuhisen, niin
Niin ei täällä silleen, kyllä täällä lämmin on, mutta kun vetää vähän kylmää vettä naamaa ja tuota niin pitää tuon puhaltimen päällä, niin ei täällä silleen niinku tukalan kuuma tuuletta. Se on jännästä tuossa jossakin massikassa, niin heti kun kääntää kylmäkoneen muuhun asentoon kuin täysille, niin siellä paistuu hengiltä keskitalavellakin. Jos mä ajaisin vaan tästä, missä mä huomaan. Tää kyllä vaihtaa kättä siinä. Puhelin on yllättävän painava, kun sitä pitää 10 minuuttia suoraan käen päässä. Vielä koittaa, että professional-tyylillä en koko työleveeltä. No, kun ajaa silleen, että eturengas menee tuossa kynnöksen reunassa, niin se on aika hyvä. Oi. Tähän sitä. Sitten tekis. Mä oon tuota niin ajaa. Mä en nyt oon saanut siihen pisteeseen, että siellä on lattiat aivan viimeisen päälle puhtaana ja mä tein sinne niitä hyllyjä, mistä mä sen videokin tein, niin siammai ja sitä sitten rupiaa värkkäilee. Eilen mä tästä nämä jarruvalot korjailin. Siellä mä ajattelin, että se on muuta kuin vähän lampun kantaa rapsuttaa ja se on sillä selvä, mutta siellähän sitten rupeeskin löytyy. Siellä oli johtosarjat niinku tuolta kohi kopialta molemmin puolin ja kumpioitteen takana johtosarja liittimestä ja sitten vielä tuota niin tuolta umpion sisältä oli maajoitus, johon tuota niin apikoliitin ruostunut irti. Mä ne kaikki vaan vedin ne pinnit irti niistä töpseleistä ja sitten tuota niin sitä 80 hiekkapaperilla puhtaaks. Kyllähän niissä jonkunlainen pinnotus oli joskus ollut, mutta eipä sitä olisi saanut enää pelastettua. Tämä koitin aluksi karhun kielellä ja sitten 240 paperilla, mutta siinä meni. Tai sitä ei niinku järjellisessä ajassa olisi saanut ikää valmiiksi. Niin sitten vaan suoraan 80 paperilla ja sormen päällä pyyhkäsi vähän kuparitahanaa joka puolelle. Mä oon nyt laittanut tuota kuparitahanaa kaikkiin tommosiin liitoksiin, missä se ei vahingossa pääse oikosulun vaaraa aiheuttaa tai muuta tämmöstä. Kyllä se on toiminut ihan hyvin. Ei oo ollut mitään kontaktihäiriötä, kun sitä on laittanut. Mä aloitin, että mä testasin noihin peräkärryn valoihin, kun ne on semmosia, että sieltä saa joka syksy, niin joka lampun kannan pusailla, niin sitä vaan sinne, niin loppuu ne ongelmat. Tämähän sinne Instagramiin kuviakin laittoi, kun oli aivan viheriäksi mennyt ja oli siellä semmosiakin, että menit koskehen, niin lähti johto apikoliittimen päästä irti, että oli niin hapeettunut huonoksi. Ja vielä pitäisi nuo etuparkit ja vilikut, että ne vilikut toimii, mutta parkki ei toimi kuin toisella puolella. Ei kahtua, että onko siinä joku oikea vika vai onko vaan lamppu palannut vai mikään. Pitäisikö välillä kahtua tännekin, että sillä pyörii nuo kaikki. Vai
tiedä tarvisiko tämmöstä kohtaa. Ja no, tietoon, että niin voi ainakin sanoa, että on yritetty. Joutais koko peltua äestähänkään, mun pitää olla tuossa parin tunnin päästä jo joutua navettaan. Niin, niin. Saa nähdä, että kerkiäkö tätäkään kunnialla tekee. En sitä tiedä. Voisko siinä olla vaan joku salaojakaivo vähän puhtelun tarpeessa. Monesti jo, että kun menee muuten tämmönen pelto, missä on aika niinku tasainen itse pelto ja tasainen maalaji ja näin, niin että jos menee tämmönen tikkusuora linja, missä on kuiva ja märä ero, niin äkkiä kun katsoo salaojaa karttaa, niin huomaa, että siinähän on justiinsa viimeisen tämä putken raja, mikä menee johonkin kaivohon ja näin, niin sitten kun menee kurkkaahan, mihin se tulee se pääputki, kun se on kyllä vähän märkää. Vetää kahteen kertaan, tai tolleen, että ihan ajaa kokonaan raktoria umpeen. Tosiaankin kynnyksestä tulee tämmöstä, niin kun kerran olisi jo äästetty, kun sen tuota, niin, ajaa semmoista 8-9 kmh. Ja kun aurat on sääjöissä, niin ei jää niin kuin semmoiselle kiivulle ollenkaan. Monesti näkee varsinkin, kun papparaiset vetää jollakin tuplasiipiviskarseilla, niin hiasta vauhtia kun raktori menee, niin se on kuin sikaa selällähän veetty. No, no, jos ne tietää jotain, mitä me ei tiedä tästä maataloudesta. Onko tämä... Mun mielestä Fiatikin oli joku Euro 1 tai Euro 2. Tämä näissä 110 on näitä. Silläköhän näissä on se jakajapumppu, kun niissä vanahoissa oli rivipumppuna. Ja sivistynyt käyntiääni. Oi voi. Niin joo, mä... Missäs mä nyt silloin olikaan justiin tällä... Oliko se jopa tää pyörivä edes vai mitähän hommaa mä tein, niin... Niin... Mä kehuin, että mä kuvaan tuota niin kyntövideota ja jäiköhän se muuta sitten kuvaamatta. Täältä. Oho! Mikähän täältä vielä kyreitä monet kyntövideot kuvailla aikojen saatossa. Mä en tiedä, onko sekään siinäkään mitään mielenkiintoa, jos joka vuosi tulee samat videot samassa järjestyksessä. No niin, nyt kylvetään ja kynnetään ja apulannat ja paska päälle, vai miten se tuota, niin joku viisas sanoi joskus aikanaan vähän väärässä järjestyksessä, kun oli kysytty, että tietääkö se maataloudesta mitään. Kylvetään ja sitten kynnetään, niin... No, tietysti, jos haluaa vähän siemenen pistää syvemmälle vakoon. Oi, en tiedä, näyttäis melkein, kun se rupiais nyt silmissä kuivaan tämä, minkä mä äsken vein. Sitähän vois periaatteessa, jos täytyy säspikkiä, kehen kanssa tulee, että ei äistäkään näitä, tai käy sillä etulatalla vähän vetelehen noita päistehiä, mihin on jäänyt epätasaisuutta, mutta tuota niin, että jättää tämä osa pellosta vaikka tälle lapiorullajelin ja sitten käy kahtoon, että
kattoo sitten, että miltä se näyttää tuota niin kylvössä, että sitten vielä käydä jollakin potilalla oikein kiskaseen, että kun lyö S-piikkiä ja varpajyrää eteen ja takaa. Mitä sitten tapahtuu? Tästään sitten nyrpettelis. Ei tästä saa mitään, koneet toimii ja hyvin tuota niin huolettu ja kaikki tuota niin ongelma korjailtu, niin eipä siinä oikein enää jää mitään sen kummempia ihmeteltäviä, että no se taavetti, niin se on vieläkin siellä tietäjät tietää, missä pihalla on ruostumansa. Jospa se nyt näin kevätkiirehien jälkeen joutaisi sinne maalaamoon, niin eipä sillä mun puolesta mikään kiire oo, että se tuota niin, en mä sitä joutaisi nyt muutenkaan laittaa, kun on tuota niin peltohommat alla, niin ja heti nyt melkein saa ruveta kohta varmaan jo ennen juhannusta rehun tekoon. Rupiaa olehen nuo nurmet jo aika pitkänä, ne tykkäs tuosta vesisateista mitä oli. Niin. Ei tässä kerkiäis sitä taavia laittaa, mutta sittenpä se ei oo, kun siihen sen maaliin saa pintahan, niin siinä ei enää mun mielestä ole mitään muuta kuin kasaahan. Sittenhän se rupeaa olemaan sitä mukavaa touhua. Ja justiin kun siinä on paljon sitä, että samat osat on vasemmalla ja oikealla puolella, niin voi jonkun kaveri ottaa siihen jeesaahan. Sehän on oikein mukavaa semmoista viikonloppupuuhaa. Traktoria entisöjä. Sitä mä oon miettinyt siinä, kun siinä on se pakoputki aika julumassa kunnossa, että mitähän sille kannattaisi tehdä, että onko jotakin tuota niin erikoismaalia, mikä siinä pysyisi, vai onko vaan, että antaa olla semmosena ja ajaa sen loppuun ja sitten laittaa uuden pakoputken, vai mitenhän se kannattaisi tehdä siinä. Ja kyllä ne uudet putket, mitä saa, ne on pirun ruman näköisiä, kun on niitä, mikä nyt se on se kermanvärinen 80 sarjan taavetteihin. En mä ainakaan tuota Sekura-putkia ole missään nähnyt myynnissä. Mikä siinä nyt onkaan. Tekee omaan putkeen, ostaa Viltemasta pöntöjä putket ja vanhassa sahaa juureen irti. Rösteristä tekee. Oli mulla siinä suora putki aikana, mutta se on niin härski se taavetin käyntiä, niin suoraan putken kanssa ei oo tämmönen niinku piatisa, että vaikka ei oo muuta kuin turpo vaimentamassa, niin ei niitä koppi ei kuulu mitään taavissa, niin kun siellä on vakiona jo se 90 desibeliä kopissa, niin sitä ei kyllä tarvi yhtään lisää sinne sitä ääntä. Oi voi. En tiedä, mä oon nyt täällä 25 minuuttia hikoillut ilman puhallinta, että pitäisikö se kahtua seuraavaa kertaa, mitä sitten tulee videota. Joo, palaillaan.